No niin, pitkästä aikaa. Tai pitkästä ja pitkästä. Tänään 9. kesäkuuta, niin ehkä eniten toivottu video. Melkein ainakin. Katsotaan, kun Alisa Vainio juoksee vähän puolimaratonia ja sit lähdetään tonne Lemille. Meille tylsyspäissäni illalla sellaili vähän internettiä ja päädyin Jehun sivuille ja sitä kautta päädyin katselemaan Jehu Instagramia ja sieltä löytyi, joku oli tägännyt itsensä. Tää Vety Pizza, laitan kuvan tähän, näytti sen verran erikoiselta, että sehän pitää lähteä hakemaan. Mut joo, tänään Lemille. Jehu Pizza messii, mettää syömään. Katsotaan kui käy, se näyttää ainakin aika mielenkiintoiselta. Olisiko siellä jotain? Tsekataan nyt nopeasti ruokalista. Maalaistunnelmaa parhaimmillaan, Jehu sijaitsee Lemillä. Tulen nauttimaan Jehun kehutuista pizzoista. Ok, kurkkaa Jehun menu, kurka taas. Voin senkin pistää tähän, niin ei tarvi muitte etsiä. Rullakebu, ois varmaan aika kova. Ihan hyvän näköinen lista tällaiseksi niinku maalaisbaariksi. Itse asiassa todella hyvän näköinen. Fantasiapizzan täytteet näyttää ihan varsin jees. Katotaan saaks Roni Aura, pekoni. No kanan aksenkin saa koottua, niin sehän on aina hyvä. Pekoni, pepperoni, metukkaan yhtä possuu, suolakorkku, ihan jees. 4 täytteen pizza 16 euroa, säräpizza 18 euroa, vetypizza, kinkku, jauheliha, kananmuna, sinappi, kurkkusalaatti, raaka sipuli, valkosipuli, kastike 15 euroa. Paperilla aika perverssi, mutta sehän ei meitä haittaa. Ei mitään, palataan sitten metsästä asiaan tai jostain. No niin, nyt kävi semmonen pieni ongelma, että tuolla ulkona sataa kuin... No sataa sen verran kovin, että en lähde kyllä pihalle syömään, niin pitää nyt varmaan ottaa eka tatsi tässä autossa vähän tutkailla, miltä näyttää. Ja sit varmaan loppuarvio päräyttää ihan himaa asteen, kuitenkaan ihan niin pitkä matka, mutta niin pitkä matka kuitenkin, että alkuhuuma häviää, ellei me nyt rupea toimiin. Katotaan. Tuoksu on ihan sairaan hyvä. Katotaan, miltä pizza näyttää. No niin, piti kehitellä pieni penkin suojaa, jos on rasvaa, niin ei mene ihan penkki rasvaseksi. Mutta katsotaanhan, vanha kunnon takeaway pizza laatikko ja pitkästä aikaa me ootan asiaa, koska en mä tiedä, tää vaikuttaa hauskalta idikseltä. Ai helvetti. Tää on ihan pirru hyvän näköinen. Tai ainakin hauska. Rapeen näköiset reunat. Hyvän näköinen pohja. Kananmuna. Voi vitsi, tää on kyllä huvittavan näköinen. Huvittavan näköinen panos. Ei sliceina, mutta minäpä laitan sen sliceiksi ja palataanpa asiaan. No niin, vitsi, tää on kyllä hankala. Ostakaa mulle joku isompi auto. Virheistä viisastuneena aina messissä. Me laitetaan nyt vaan puoliksi. Jyrki, tuo tsekkaa. No, ei se oikein pysy. Se pysyy puoliksi. Mitä helvettiä? Vitsi, mikä lätty. Muitakin mieli sanoi, että tää on ihan helvetin hyvä. Tää on aika hyvä itse asiassa. No yhden miinuksen mies on ihan suoraan. En siis tiedä. En mene varmaksi vannomaan, mutta aika veikkaisin, että tää jauheliha ainakin. Tää on valmis pussikamaa. Ja se vähän maistuu siltä. Se ei oo kovin siisti juttu, mut en mietiä saa. On nää varmaan nää kananmunatkin jotain mallia valmis siivu. Mut siis tää jauheliha, semmonen semitehdastunkkaisuus paistaa vähän läpi. Mut muuten, niin tää on yllättävän hyvä. On hyvä tuote. Tää autossyönti ei ole koskaan ollut mikään ihan myy niinku siistein. Hienoin asia maailmassa. Tutkaillaan ihan hetki. Hyvä pohja. Niinku itse asiassa pirun hyvä pohja. Täytteiden määrä, vaikka niitä on aika paljon niinku jos miettii mitä kaikkea vetyyn kuuluu, niin niitä on aika monta täytettä. Niin tässä on niinku sopiva vähän kaikkea, niin mun mielestä tää niinku on ihan hyvä setti. Voisi olla niinku semmonen kunnon rasvapaskakin, mitä ei pysty syömään. Mistä päästäänkin sit seuraavaan, kun viimeksi me oon käynyt tuolla, siis se oli joskus
On sit vuosia aikaa. Oli pyörällä siellä, siis se oli niin rasvainen se pizza, että me en vissiin voinut polkea himaa enää. Siis tuli niin paska olo. Mut nyt on kyllä, ei tää nyt mikään diettiversio vieläkään, mut ei helvetti, tää on kyllä hauskan makkuinen. Me ei syö puolet nyt, tää on vielä lämmin ja me ei nyt tiedä mitä tää maistuu. Mut me ei ehkä halua istua täällä Hornet perseessä nyt vesisateessa koko päivää. No, ihan kun me jaksaisin mitään kylmää pizzaa sit kotona lämmitellä, mutta oli me tuossa matkalla siis joo. Me matkalla, me en muista mitä siinä listassa ihan tasatarkkaan oli. Muistahan me nyt vedyy kaikilla täytteet, mut funtsi tossa matkalla, kun ajoi tähän parkkiin, että olisi hito hyvä, jos siinä olisi vielä sinappia päällä, koska sehän sopii tähän. Tässähän on sinappia päällä ja tää sopii tähän ihan helvetin hyvin. Ai ai ai, pohja on hyvä. Tässä ei näy mitään rasvaa tässä laatikossa. No, pika-arvio. Todella positiivinen yllätys. Me ajattelin, että siellä on tulossa semmonen ihan hirveä rasvakasa löysällä pohjalla ja paskoilla reunoilla. Aina kannattaa olla negatiivinen, kun lähtee syömään, niin siinä on paljon suurempi mahis yllättyä positiivisesti, kuten nyt kävi. Aika tuhtihan tää on, mut silti täytemäärä varsin balanssissa. Fantasiapizza täytteet näytti olla vähän jees. Me uskon, että on sillä varmaan useampi tekijä, meikä toi sivuilla, olisikaan sillä 3 vai 4 työntekijää, niin varmaan jokainen vääntää vähän omalla tavallaan, mutta tänään sunnuntaina, liekkö 9. päivä, niin nyt osuu ainakin ihan pizzanteon ammattilainen omalle kohdalle, mikä on kiva ylläri, koska välillä osuu myös sellaisia ihmisiä, jotka ei osaa edes leipää voidella, niin siinä on aika helvetin huono ottaa mitään niin kuin kunnon pizzaakaan siinä tapauksessa. No maistellaan nyt vähän vielä. Mutta ei tätä kokonaan jaksa kylsyä, on tää sen verran heavy. Tähän olisi voinut ruokajuomaksi sopii ehkä hyvin maito. Kato, nyt meni kun otti pienemmän pala. Tää hämmentää mut joka kerta kun me haukkaa tätä. Tää on hämmentävää. Niinku mitä hittoa? Me on pakko sanoa, että tää on mahdollisesti, niin siis vuoden 2024 tähän mennessä niin positiivisin ruokayllätys, mitä me ollaan tapahtunut. No ei tässä nyt oikein näe mitään, mutta jos jollain myö meikälle joku Canonin, vaikka Mark 2, mitä ne nyt on, semmonen, millä saa niinku 1080p-kuvaa vähintään ja ulkoisen mikin, niin meitsi ostaa pois nurkista pölyttymästä. Mutta itse asiaan, jos mennään nyt ihan sinne alkuun, niin kuin, tai varmaan sen takia, miksi ruoka on ylipäätäänkin niin suosittua joissain porukoissa, ainakin kuten omalle kohdallani, niin toisille se on ravintoa ja no, avovaimoa lainatakseni, minulle se on kuulemma ehkä elämän tärkein asia, kuten se ehkä onkin. Koska hyvä ruoka on, myös sanonut aikaisemminkin, mutta hyvä ruoka aiheuttaa siis, tai sanotaan näin, että ruoka, mikä aiheuttaa tällaisia tunteita, on todella onnistunut tuotos. Joo, ihan heittämällä positiivisin yllätys tälle vuodelle. Ei niinku kahta sanaa. Niinku siisteimpiä pizzajuttuja, mitä me on nähnyt ikinä, livenä. En tiedä, toimisiko tää, tai siis en tiedä millä ne olisi normaali kinkku ananas. Varmaan ihan jees sekin. Tässä nimittäin näytti olevan ihan... No en nyt mene vannomaan, mut... Tuo ei nyt näytä ainakaan ihan siltä niinku halvimmalta pinkkipaskalta, tuo kinkku. Mun mielestä se on ihan hyvä esitys. Mihin me jäin? Niin, mutta tässä tapauksessa tämä maku on niinku niin nivoutunut yhteen. Sanotaan näin, että se on niinku tälleen. Mut sit kun sä maistat vielä ton sinapin, niin sit se menee näin. Se niinku, tää tosi hyvin niinku nipussa tämän kyseisen kiekon maku. Suolaisuusaste tekis mieli sanoa, että vähän kuin mursun varpaat. Eli on aika suolainen. Mut se on hyvä, koska suolaton on aivan täyttä sontaa. Me ei jätä ihan, me syön kyllä nytkö nää kaikki. Kävi mitä kävi, paitsi me ei jätä pienen pala himaa. Nuorisojaosto saa maistaa ja kertoa mielipiteensä. Yksi pien pala. Niin kun jos nyt lähdetään arvostelua tekemään tässä näin. Nyt heti pohja, todella hyvä. Reunat siinä samassa, parempaa keskitasoa. Ei mikään huippu, mutta ei missään nimessä mikään huonokaan. Pohja on ihan varsin jatkoon menevä. Täytteiden määrä hipoo täydellisyyttä. Ja sehän kertoo vaan siitä, että kun tässä pizzalaatikossakaan ei ole mitään skeidaa, niin kun tää ei ole läpimärkä niin kuin monessa muussa paikassa, missä on paljon täytteitä ja paljon rasvaa ja no, kaikki tietää, minkälaista se on sitten, niin me en lähde tätä tomaattikastiketta taas hakemaan tästä, koska se ei ole se pointti tässä pizzassa. Näyttäisi olevan ehkä pyreettä, mikä on aika HC-ratkaisu, jos niinku tomaattimurskaan vertaa. Mutta en tiedä, tässä on tosi paljon makua ja eri makuja. Eli maut aika jees. Aivan uskomattoman mukava yllätys.
toivottavasti taso on aina tällaista, koska jos on, niin vierailen kyllä uudestaan, aivan varmasti. Siitä otan kyllä eri pizzan, koska pitää maistaa muutakin. Arvosanaksi, nyt pitää vähän keulia, todella positiivinen 8,5. Aivan helvetin hyvä pizza. Älä odota koskaan mitään, niin joskus saat jotain.